Sillähän tuli mukana tämmönen lastanto, aika terävä. Sitten leikkuri. Otanpa koittaa, mulla on tässä parvettä. 10% sisään. Eikä se on suurin piirtein. Tempi onnistuu tämmösen kaavassa. Pelko ruukuttu. Tehän nämä saa kaikki pois nämä. No niin, nyt ollaan auton sisäpuolella. Nyt se alkaa tämä jännittäviä homma tässä. Täällä on vähän tilaa, kun vahvisti. Pistetään kunnolla parvettä tuohon. Nyt tämä otetaan nurin päin. Tässä on jotenkin se lähelleen tuo suojakalavu pois. No on kyllä perseestä. Ei kyllä. No. Ei helvetti se. Mä ehtii kuivua tuosta. Voi vittujenkin. Joo, eli näin päin. Eikä se paljon kyllä koskee. No, God! No, God, please, no! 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 Mitä tämä meni vitu? Perkele. Tämä ei kärsi mennä yhteen. Kyllä saa. Ei kerruttaan tuo paljon paskaa. Voi et, pyssyisikö se tuo? Otetaan ainetta kunnolla. Miten me saadaan tätä? Tummenitko sä mitä? Kyllä. Noniin. On se nyt ainakin siinä. Pikkusen edes hollilla. Vähän päälle taas tätä. Jos se vähän luistaa. Saapa nähdä mitä. Ongelmat rupeaa tulee nyt sitten. Nuo pitäisi saada poistettua nuo kuplat ja nämä just. Tässä on melko iso. Siinäkin on joku perkele. No niin, kokeillaanpa tätä lämpöhommia. Se pitäisi samalla vähän lämmittää että nämä lähtis pois. Katsotaanpa toimii tähän vai menneekö tämä perseen. Tuossa on joku perkele. Viipa. Eihän tästä tullut viippua. Täällä on tämmösiä saatanoja. Ei sitä vaan tuu viippua. Onhan tuo kyllä aika hirviä saatana. Tuossa näkyy. Tuossa näkyy. Ai vittu.
Ai saatana. Kyllä tämä takalasi lähtee. Kylläkin ammattimiehelle. Täällä näkyy tuossa. Hirviä jälkeen. Se tuolta sisältä on edes niin paha. Ja tuo. Ja tuollakin on muuta. No nuo nyt varmaan saa vielä poiskin. Katsotaanpa saisiko nuo sivuikkunat paremmin. Saatko alkaa korjaa mun sähkäriä? Siis kaikki toimii. Paitsi takalokari on kadonnut. Mitään hajua missä se on. Joo, kyllä nämä sivuikkunat, niissäkin on pikkusen kaarevuutta, mutta kyllä ne on paljon helpompi tehdä nuo. Tää on hyvän näköinen. Okei. Joo, kyllähän se tuli nyt tehtyä, mutta en rupiaisi taas tekee vähän aikaa. 35% tummennusta. Se on ihan hyvä. Talvella saattaa olla pikkusen pimiä, mutta kyllä sitä nyt pitäisi lämpiä näkyä. Joo. Ensi kerralla sitten johonkin oikeaan liittyyn.